Joo, hyvää iltaa tai yötä. Kello on puolen yö. Ollaan täällä vielä vähän kävelemässä. Vähän ollaan kävelemässä vielä. Nonni. Lentääkö joku ötökkö? Tuulee. Tuulee täällä rannassa. Joo, eipä tässä. Tuli käytyä kaupassa, osti karkkipussi. En nyt kauhean isoa ees ja söin sen ja heti tuli kauhean huono olo. Ei oo toi karkki kyllä ihmisen ruokaa oikein. Heti hirveä tukkona olo tuli. Tulee niin harvoin syötyä nykyään karkkia, niin joo. Onpa karkkikiintiökin sitten aina vähäksi aikaa. Ei tarvi syödä. Joo. Semmosta. Kattelin TVtä, sieltä tuli TLC, siellä oli joku 90 päivää morsiamena sarja. Mua jotenkin niinku ihmetyttää niissä silleen. Siinä oli niinku just, että siinä oli joku ulkomaalainen nainen ja sit amerikkalainen mies. Ja mies ei nyt mikään maailman rikkain ollut. Niin sit se oli silleen, että se haluaa avioehdon, että se ei joudu pistää omaisuutta puokkiin, jos ne jossain kohtaa eroo sitten. Niin se tietty se ulkomaalainen nainen otti siitä kauheasti tunteisiin. Ja niinku mun mielestä toi on sillään aika ymmärrettävä asia sillään, että toki se nainen oli siinä silleen, että ehkä sä luota muhun ja näin. Mut niinku mun mielestä toi on niinku luottamuskysymys, kun se on muutenkin ylipäätään jenkkiläs varsinkin. Se on jotenkin, ihmiset ajattelee niinku parisuhdetta ja tällä jotenkin tosi silleen niinku ruusupunaisten lasien läpi. Et heti niinku mennään nopea naimisiin ja ajatellaan, että tässä sitä ollaan sit loppuelämä, vaikka niinku ei oikea elämä oikeesti mene aina silleen. Et niinku toki ei pessimistisesti kannata suhteeseen lähteä. Nyt kaikki toivoo, että se kestäisi se parisuhde, mutta niinku oikea elämä ei vaan niinku aina mene silleen välillä. Ja siinä niinku saattaa luonnollisesti ihmiset kasvaa vaan erilleen tai tulla jotain muuta semmoista, mikä sitten takia ei ehkä ole enää niin hyvä olla yhdessä. Ja siinä kohtaa se on parempi vaan kummallekin, että lähtee sitten eri teitä, että niinku, jos ei oikeasti pysty olemaan onnellisesti siinä parisuhteessa, kun se on sit hyvä, että kummallekaan olla pakolla siinä. Mut niinku tuntuu, että just jenkkiläs ihmiset paljon niinku ajattelee parisuhdet silleen, että niin, mennään alle vuodessa kihloihin ja naimisiin ja sit odotetaan heti silleen, että tää on niinku loppuelämän diili sit, että niinku tässä nyt sit ollaan ja näin ja heti pitäis löytää se elämän rakkaus. Mutta ei niinku asiat niin yksinkertaisia ole. Toki niinku tommosissa varmaan niissä TLC-sarjoissakin vähän silleen yliammutaan niitä juttuja, mutta tulipahan vaan mieleen tommonen. Ja jos sä aina monta kertaa painanut tai ollut itsellä mielessä, miten niinku tuntuu niin, että siellä se on vähän eri. No on täälläkin semmoista, mutta niinku täällä ihmiset ainakin tuntuu, että ihmiset on paljon jotenkin enemmän jalat maassa noissa suhdehommissa. Itsehän tietty on niin pessimisti, että aina valmistaudun siihen, että mitäs sit kun tää loppuu. Ehkä sen, niin. Onpa sitä tullut, niin, omat suhteet ollut mitä on. Omat parisuhteet. Ehkä sen takia sitten. No en mä tiedä. Mut joo. Eipä tässä. Kotia päin menossa. Nyt on ihan kirkas taivas. Aivan kirkas taivas. Vähän hyttysiäkin tuntuu olevan. Tässä on kauheasti autoja, niin ei viiti kuvailla. Kuvailla ihmisten omia autoja.
Joo, vieläkin kyllä vähän tukkonen olla niistä karkeista. Ja kois keilapallon nielu. Joo, semmonen viikko oli se. Nyt se onkin jo käytännössä, tai niin, maanantain puolella virallisesti. Tiistaina olisi vähän hommia. Tavarasiirtoa, kuljetusta. Ja tuolla vielä valotkin jollain päällä. Tiistaina olisi hommia. Eipä tässä oikein muuta. Heinäkuu menee. Loppukuusta olisi suunnitelma mennä Kotkan meripäiville. Tai on varmaan menossakin kyllä, hyvin todennäköisesti. Mä olin viimekin vuonna siellä, se oli tosi kiva. Tosi kiva festari. Tuolla katoksessa vielä valot. Ei tuu autoja. Hiljainen kyllä tälleen maanantai-yönä. Joo. Mitäs siinä on maassa? Roski. Perkele kun ne ihmiset roskaa. Tässäkin on pyörinyt tässä koiraakaan, niin kauheasti ihmiset jättelee vaan tölkkejä tänne tienposkeen. Ei oo kauhean hyvä homma. Niin tuolla on roskapömpeli. Tuolla on pienen matkan päässä toinen roskapömpeli. No niin. Ei vaan voi pistää. Pistää roski. Joo. Eipä tässä mennään koiran kanssa sisälle ja ruvetaan nukkumaan ja huomenna vois koittaa aamulla lähteä käymään siellä punttisalilla. Vielä olisi yksi ilmainen lippu tonne tämän paikan lähikuntosalille. Joo. Toivottavasti kaikilla oli hyvä viikko ja tsemppiä uuden viikon alkuun.